pitäisi olla se iPhone, nyt siinä on parempi kamera. Viimeisen enemmän pitää olla niin viimeisen semmoinen. Naiset 17, Amerikan Sunonen aloittaa erittäin voimakkaasti tuolla ulkoradalla. Tampere, joka on menestynyt äärettömän hyvin näissä SM-viestiketjureissa yleensä, näyttää nyt tällä äkikessä myöskin voimaansa. Hyvin tullaan myöskin sisäradalta. Tampere on kuitenkin tässä vaiheessa kärjessä, kun lähestytään viimeistä vaihtoa. Pyrinnöllä Veera Suikko antaa Reetta Hurskelle kapulaan. Hieman päälle menee vaihto, mutta kuitenkin kapula vaihtuu joka tapauksessa. Ja nyt sitten Karla Urheilija myöskin tulee kovaa kyytiä. Ja Latenu ja Hanski Karhulan viesti vienemään vie Karhulan voittoa. Viekö? Kyllä näin on. Karhulan Urheilija nappaa voiton tässä äkikeviestissä.